Eli top 10 elokuvaa 2000-luvun ekat vuosikymmenet, 2001 2010, Joo. koska näin se on matemaattisesti oikein. Samaa mieltä. Jos laskee 10, niin ykkösestä se alkaa ja 10 se loppuu. Joo, kun se... Tällä logiikalla. Muistan, mä katsoin joskus jotain näitä elokuvakirjoja muistaakseen, missä on niin vuosikymmenet, niin se aluksi sanoi, että miksi tässä on niin siitä ykkösestä lähtien se. Plus sit sehän on tehty, jos niinku... Siihen on se tuotanto niin periaatteessa toisella vuosikymmenellä alkanut. Niin mulle se on ihan sama, milloin se tuotanto on ehkä alkanut. Kyllä se valmistumisvuosi on sitten se, mikä ehkä määrää sen. Joo. Koska jotkut elokuvathan on voitu tehdä, tuotanto saattaa kestää vaikka 5 vuotta. Niin, joo. Me ollaan kartalta. Joo, 2001, 2010. Pitäisikö meidän heittää jotain kolikkoa tai jotain, että kumpi aloittaa? Anna mun lompakko siellä, katsotaan missä kolikoita. Ei kun hei. Mä haustin käteen sen just. Tää pitäisi olla 20 senttiä. Siitä voit valita. Mä otan, tää on klaava ja tää on kruuna. Niinpähän se menee. Eli kruuna on kuva. Klaava on tää, missä on 2 ja kruuna on tää, missä on tää helvetin kielo. Mennään sillä. Eli... No, kumman sä otat? Sä saat sit päättää, kumpi aloittaa, jos menee oikein. Sä saa päättää, kumpi aloittaa. Kruuna vai klaava? Klaava. Jos se mulla tulee klaava, niin mä aloitan joka tapauksessa, koska sitten mä joudun miettimään sitä asiaa. Että okei. Haluan tehdä. No sitä se on niin. Sitten sä aloitat. Onko se ollut klaava? Joo. Niin puhutaanko me hetki aluksi tässä, että miten nämä nyt on rakennettu nämä listaukset? No, mun logiikka oli se, että mä yritin muistella mahdollisimman paljon elokuvia, mitkä on tehty sillä aikavälillä. Piti mun vähän nyt katsoa, että ei. Esimerkiksi se elokuva, millä mä aloitan, niin mä en edes omistanut sitä. Ja mä olin nähnyt sen 1 kerran, mutta mä muistin, että tää oli muistaakseni ihan helvetin hyvä. Joo. Ja sitten mä ostin sen ja totesin, että kyllä tää on niin hyvä, että tää menee tähän. Ei mulla ollut mitään sen... Tässä voi käydä niin, että tulee joku, että ai saatana toikin elokuva. Sitä mä kanssa pelkään, että tää on mahdollista, mitä tapahtuu. Mä itse kävin kaikki DVDt läpi ja sitten pistin ne sivuun ja siinä mä tuolla töissä yritin käydä läpi. Mä löysin joku database, missä on niinku... Sä voit päättää vuosikymmenet tai vuosilta. Joo, mäkin muutaman semmoisen videon katsoin. Aika ne. Ei tästä maksimissaan 1 tulee semmonen, että ai. Mut sit tulee. Ja sittenhän tämähän on vaan tämän päivän lista. Niin, joo, kyllä. Voi olla, että top 5 ei ihan herkästi muutu, mutta kyllä nämä muut voi elää. Joku voi tippua, joku voi nousta. No ehkä voi paljastaa se, että se just top 5 tai top 7, niin se oli ihan, mä tiesin suoraan sen. No se oli aika helppo. Mutta sitten, tää on ehkä hankalin vuosikymmen mä luulen, koska täällä on semmoista 4,5 tähän elokuva kauheapina. Et sitten ne muut sijat on silleen, että tää voi olla tai tää. Ei. No kyllä mä sanoisin, että vaikeimmat on, joku kasari voi olla kanssa aika vaikea. No siinä mielessä, että siellä on ihan helvetistä hyviä elokuvia. Paljon, niin. Niin. Voi olla. Nyt ei tarvitse varmaan tähtiä antaa. Nämä on kaikki kyllä sit 5 tähän elokuvia. Niin huonoa vuosikymmentä ei ole tullut, etteikö kaikki olisi 5. Paitsi en tiedä, siinä päin. jos tehtäisiin 2011-2020, niin siitä en osaisi sanoa, onko kaikki 5 tähän elokuvia. Ehkä on, mutta kyllä nyt 2000-luvulla tehtiin vielä niin paljon hyviä elokuvia. No kun aluksi meillä oli puhetta, että tehtäisiin koko 2000-luku, niin mä aloin kasailemaan sitä pinoa. No niin mäkin teen. Niin kyllä se näytti helpommalta se pino mulla kuin tää. Tai että se oli semmoista selkeät 5 tähän elokuvaa. Mutta nythän tästä voi tehdä tämmöiset, että voidaan tehdä useampia vuosikymmeniä. Joo. Tällä samalla logiikalla. Oko. No aloitan nyt sinä sitten. Niin, 10. Joo. No niin, mä en tiedä huijaaks mä nyt tässä vai en, mun 10 on Grizzlyman, Werner Herzogin vuodelta 2005. Sallitaanko dokumentit? No tässä on nyt hyvä heti aluksi testata tää. Se on 10 sen takia, että voi... Siis
kai ne sallitaan, koska ei meillä mitään rajoituksia ollut. Mutta tästä lähtien. No en ole kyllä nähnyt. Onko se harmaat alueet tai dokkarit tässä? No ei. Itelle ei kyllä käynyt mielessäkään dokkarit kyllä. Niin kuin tätä listaa varten. Mutta siis eihän sehän on dokumenttielokuva. Niin. Eikä sillä. Mutta joo, en tiedä tästä mitään. No. Tai siis tiedän, on siis kuullut, mutta en ole nähnyt. Herzoghan... Se on aika paljon dokkareita. Joo, mä sanoisin, että 90-luvun alusta eteenpäin, että tänä päivänkin se kai tekee vielä dokkareita. Mä en ole kauheasti niitä nähnyt, mutta joitain. Ja tuo on semmoinen klassikkoaihe ehkä, missä kerrotaan valkoisesta dudesista, joka menee peukuttelemaan vaarallisia eläimiä. Mitä meidän valkoiselle sattuu noita asioita. Ja se siis kertoo Timothy Treadwellistä. Ja se vietti 12 vuotta noiden Alaskassa, niiden karhujen niin reviirillä ja siis ihan vieressä, kun ne yrittää kalastaa lohia sieltä joesta ja tälleen. Ja sitten se puhelee ennen kaikkea typerää, se kuulostaa tosi koomiset siinä. Ja sitten se on sen kesän siellä ja sitten se kai niinku muun ajan menee näyttää niitä videoita ja kertoo lapsille villieläimistä tai karhuista. Mutta sillä oli sitten niitä kettuikin, jota se jahtaa. Eli yksi kettu yhdessä kohdassa parastaa se joku lippiksi ja sitten se on bad fox, ja jahtaa sitä. Ja sillähän on muistaakseni, niin se päättyy siis siihen, että sitten se on jonkun muijasakkaa siellä ja karhu sitten syö ne. Ja niillä on kamera päällä. Eli siinä on linssisuojus vielä niin päällä. Että siinä on vaan audio. Ja sitten siinä on kohtaus, missä Herzog kuuntelee sen audion. Siis onko karhu ihan oikeasti syönyt siellä ihmisen? Joo, se pistää nyt paskaksi molemmat. Että siellä on niinku, ne tulee niinku ruumispusseissa sitten ja siinä haastatellaan sitä ruumiinavaajaa tai sitä koroneria vai mikä se nyt on. Kuolinsyin tutkija. Joku semmoinen niin. Patologi. Se sitten puhuu siitä, että siellä on niinku monta kilotolkulla sitten sekalaista ihmismassaa sen karhun siellä. Ja niin, se on silleen, että se mun lentäjä tuo sen aina sille alueelle. Ja sitten se jättää näille ruokaa ja kaikkea ja sitten sanoo, että no mä tuun loppukesästä hakemaan teidän. Tai voihan se olla, että se käy vaikka pari viikon välein tai jotenkin näin. Mutta sitten siihen haastellaan myös siitä lentäjä ja se puhuu, että se lentää sinne ja se ihmettelee, kun se Timothy tai se muija ei ole siinä oottamassa. Ja se vähän kaartaa ja huomaa se karhun ja niinku ruumiit. Ja sitten se yrittää niinku selittää, että se lentää matalalla ja yrittää niinku säikyttää sen karhun pois siitä. Mutta se vaan niinku yrittää syödä nopeammin niitä ruumiita siinä. Ja sitten se menee hälyttää niinku viranomaiset, ne ampuu sen karhun saman tien. Mutta joo, siis se ei ihan söine. Ja sehän on vaarallista, kun jos sen karhut saa ravintoa, sitten siellä heiluu joku kalifornialainen Timothy. Niin... Mutta kai Timothy nyt tiesi, mitä se tekee. Vai olis tää siis joku, kai tää joku oikea kaveri oli? Juu, niin ihan siis silleen, oikein, että se on niinku, tai siis oikea siis silleen, että on tiennyt mitä tekee. Sitä mä niinku tarkoitan. No silleenhän ne puhuu, se Timothy, että ei se kannaa asetta siellä. Että ei se voi mennä sinne silleen, että jos joku kusee, niin se ampuu sen karhun. Eli kyllä voisi sanoa, että se tiesi niin kuin mitä se tekee, että siinä on se oma vaaransa. Mä luulen, että kun siinä oli taustalla muistaakseni joku surffari niin nuorempaa ja sitten huumeita ja alkoholia ja sitten se vähän niin kuin muutti sen suunnan, niin monesti hän saattaa silti jatkuu niin kuin hulluna se toiminta. Se on vaan niin kuin eri muodossa, niin kuin esim. Karhun. Niin, niille monesti käy. Ja sille kävi nyt sitten sille. Siinä audiossa mitenköhän se karhu taitaa nappaako sen Timothy vai sen muijan ensin, mutta siinä kuuluu niitä ääniä ja Timothy puhuu sitten, että juokse Amy oli se muija, että Amyllä juokse vaan pois, että lähde menee vaan tää. Että on ihan ok, että tämä karhu syö, mutta hakkaako se Amy sitten jollain paistinpannulla sitä karhua, mutta eihän se karhu siitä niinku välitä. Mutta yleensä kyllähän monet lähtee, siis silloin on ollut oikeasti nälkäisillä karhulla, että se, niin, kyllähän ne monesti karkuun ne ehkä mieluummin lähtee. Siinä on vielä, se on vissiin kuvannut sitä karhua joku, onko se saman päivän vai edelliseen päivänä. Ja silleen, että sillä on vähän semmoinen niinku
jännä katse silmissä sillä karhulla silleen, että Niin, se miettii, niin, että tossa olisi kyllä ruokaa ja mä oon nälkäinen. Mutta jääkö lainaa siitä sitten? Voi jäädä, ei siinä. Toisaalta jos te olette menossa erämaahan tässä nyt ensi viikolla, niin... Mutta eihän siellä ole karhuja. Ei. Ne tykkää puista. Mihin karhu menee Ei tuo Alaskaaskaan puita niin kauan. Siis missä noi karhut? Eikö? Ei siellä kyllä tai. No ihan, Mitä syödä siellä? omalla päätöksellä, että voitte päättää, koska voitte katsoa sitä. Tää kannattaa katsoa. Mut joo, se oli mun 10. Oliko tää niinku helppo valinta top 10? Se ei ollut suora, mutta kun mä näin tuon siellä hyllys, niin sit mietin, että kyllä se luultavasti menee sinne. Ja katoit sen nyt sit uusiksi? Joo, katoin, joo. Ok. No mulla on jotain ihan erilaista. Onko sulla vielä jotain? Ei. Arska. Ei oo. Jumalten kaupunki. Oho. Elikkä tää Mereillesin, oliko se Mereillesin? Oli. Niin tää oli siis, mä olin nähnyt tän silloin, tää on tullut 2002. Tää on nähnyt joskus silloin 2003, 2004 tai jotain. Mä muistin, että tää oli aika hyvä. Mä olisin miettimään sitä tätä varten, ja sitten mä totesin, että ei vittu, mulla ei oo tota. Sitten mä ostin sen 1,5 euroa. Huutonetista katoin, että löytyykö. Sieltä löytyi 1,5 euroa. Niin... Se on hyvä hinta. No on. Ja pahviversio. Niin. Niin mä katsoin tän sit uusiksi. Ja tää on aika brutaali. Mä oon nähnyt silloin aikoinaan. Tää on tosi brutaali toi kuvaus tosta meiningistä. Siis tämähän on niinku Brasilian Rio de Janeiron niinku favela-kuvaus 70-80-luvulta. Siis se on kaupunki kaupungin sisällä. Mistä toi nimi tulee City of God? Ilmeisesti sitä pidetään. Ne siellä kutsuu sitä Jumalletten kaupunkina. Ilmeisesti niinku Rio de Janeiro. Ja hyvin on mennyt. Onko siellä just se Jeesus-patsas siellä jossain tosi ylhäällä? Joo, eikö se? Vai onko se Sao Paulolla? Jommankumman kuitenkin. Ja mä pidän siitä, miltä tää näyttää. Ne yritti kuvata sitä oikeasti favelassa. Ei. Meni liian varoisesti. Siitä ei tullut yhtään mitään. Tässä on muuten itse asiassa, kun tämähän on tässä oli aika hyvä. Tässä on tämmönen läpyskäkin. Täällä oli aika hyvä se tutustuu toi Mereilles niinku tonne paikkaan, missä ne olisi halunnut siis kuvata. Niin edettyä noin 30 metriä sisään slummikorttelin Mereillesin taakse ilmaantuu toinen poika isken jättiläsmäisen pistoolin ohjaajan selkään. Silloin oli joku pikkupoika, sillä oli niinku apuna siellä ja sai puhuttua sen tilanteen silleen, älä tapa sitä. Ja se elokuva on just Onko tää ohjaaja, mistä se on? Tää on siis Brassihan tää on, mutta olisiko että jostain muusta kaupungista kotoisin, mutta kuitenkin niin, tietää mistä on niinku kyse. Tää on siis, ja mä pidän siitä, miltä kun tää näyttää. Tää näyttää just niin vitun likaiselta, hikiseltä, paskaselta, ryöttäseltä, kun se niitten oikein elämä siellä on. Ja sitten se on oikeasti se meno sitä siellä, että jos Brasilian Rio de Janeiron pormestarin pitää soittaa sille paikalliselle huumepomolle tulla kysymään lupaa, että voisiko tulla vaihtaa noita lamppuja noihin katuvaloihin. Ne ei mene sinne. On siinä jännä, että on tommosia paikkoja niin kuin edelleen, mitkä... Niin sitä mä en tiedä, mitä se on nykyään. Tämähän on niin 70-80-luvulla. Mutta silloin sinne, ja kaikki poliisit oli täysin korruptoituneet. Eikö se Matt Ventures, kun ne teki sen vikan kauden, en nyt muista... Ne kävi kanssa favelassa. Eikö se ne heiluu niin jollain rynnäkkökivääreen siellä, että mennään ampumaan? Kyllä, se on tasan sitä. Se on ihan pimeätä se toiminta. Siis täysin niinku siis... Tässä on aika pysäyttävä kohtaus, kun se ottaa se yksi kaveri ottaa sen huumekaupan haltuun yhdessä päivässä. Se tappaa kaikki ne vanhat sieltä, jättää yhden henkiin, koska se oli jonkun sen kaverin kaveri. Ja sitten se sanoo niille, siellä on sellaisia pikkupoikia, mitkä ryöstelee koko ajan kaikkia kauppoja sun muita. Niin se sanoo, että vittu täällä ei nyt ryöstellä enää yhtään mitään. Eli siis se muuttui turvallisemmaksi siis se paikka sinä aikana. Mutta sitten yksi pikkupoika, semmoinen joukkio, niin ne ryöstää yhden kaupan siellä. Ne saa kiinni se huumepomone,
Sitten siihen jää 2 poikaa, niin kuin silleen nalkkii, ja sitten sillä on yksi semmoinen pikkupoika mukana. Se antaa sille aseen käteen ja sanoo, että tapa jompikumpi. Taas sitten tapetaan. Ja siinä on vitun pysäyttävä se kohtaus, kun se sitten ihan kylmästi toisen niistä ampuu siihen. Eli se on niinku, se on raakaa se kuva. Ainoa, mikä tässä on ehkä vähän huonoa, on se, että tässä on tosi vaikea pysyä kärryillä. Tosi nopea niinku leikkaustapa ja muutenkin se etenee tosi vauhdikkaasti. Nimiä tulee, mitkä ei jää mieleen, koska siis ekalla kerralla ei jää niinku mieleen, kun ne on jo silleen, mutta sitten kun tokan kerran sit se jo pysyt siis taas kärryillä siitä. Niinhän niin eurooppalaisessakin elokuvassa on enemmän semmoinen ainakin ollut, ellei ne matkin amerikkalaiset, kun sitä amerikkalaiset niin kerrotaan kaikki niin tarkasti, että hei katsoja, jos et sä muista, niin tässä on flashback, että tää on tää tyyppi. Joo, tästä on syytä olla hereillä, kun katsoo, että pysyy niin kuin kartalla. Mulla on tää hyllys kanssa, mutta mä kyllä menin tän ohi. En sitten tiedä, jos olisi katsonut uudestaan, että olisiko mieli muuttunut, mutta ei siitä ekasta katselukerrasta joskus, en mä tiedä, 15-20. Joo, mulla se oli siitä ekasta. Niin. Tää on vaan, kun tää on Herran Jumala, tää on surullinen elokuva. Siis ei ne, sieltä tavallaan tää elokuvan päähenkilö niin pääsee pakoon sieltä. Siitä tulee niin kuvaaja. Siis, sekin pääsee sillä, että se kuvaa niitä rikollisjengejä siellä. Mut yksi pääsee karkuun, niin siitä 1000 muuta lasta on siellä pyssyt kädessä. Impaliimaa ja kulmeita. Ja Nice. Aivan vittu kauheeta siis. Ihan käsittämätöntä, että näitä tällaisia niinku on. Mut niitä vaan on. Ja paljon. Ei täällä meidän Herran kodassa ole. Ja mä kyllä tykkään, mä viihdyn täällä Suomessa, kun tää on aika turvallinen paikka. Joo. Ei tarvitse stressata koko ajan joka asiasta. Tai no, on täälläkin omat asiat, missä stressaa, mutta ne on sit semmosia... Ne ei ole tätä tasoa. Niin, ne on semmosia länsimaisia. Tai tämmösiä, mikä se sanotaan? Ensimmäisen maailman ongelma. Just. Niin. Ja oliko se vielä Ei tästä, mutta jos sulla se hyllys löytyy, niin kyllä kannattaa tsekata. pitää joku päivä kaivella se sieltä. Niin. Mä tykkään näistä vahdikotelmista. Mulla ei ole pahviversiot mun mielestä. Tosta on joku toinenkin. Melko varmasti. Voi olla, että muistan väärinkin. Selvä. Tää 9 olisi sitten taas tämmöinen, että hyväksytäänkö tää? Tää on George Carlinin Life is Worth Losing. Stand-up special, lasketaanko se? No jo nyt on jumalauta vähän siinä ja tässä kyllä. Et jääkö tää viikaksi kerros, kun tää on stand-up speciali? No, dokumentit hyväksy, mutta tää on kyllä nyt vähän, onks tää nyt? George Carlin. Mä en itse asiassa tosi vähän kattonut tätä. Se on sen toisiksi Vimmi-spesiaali. Se vika on heikompi saakalla muistaakseen. Siis sekin on hyvä, mutta ei niin hyvät jutut kuin tässä. Tässä on vielä niinku enemmän, tiedätkö, vauhissa. Alun perin mietin, että pistääkö mä nyt tämän pistä, mutta sitten menee stand-up-spesiaalit, kun eihän niitä on teatterissa näytetty. Tämä on kuitenkin teatterissa niin, tämä varmaan on. Niin, että se on vähän siinä tässä. Mutta... No sä nyt otit sen, minkä se on nyt siinä. Ja niin Louis C.K. on, mä en muista mikä se spesiaali, mutta silloin olisi sopinut tähän vuosikymmeneen. Niin se on parempi kuin tämä, mutta tämä nyt löytyi hyllystä. Niin, ja tämän mä katson tätä vartenkin pitkästä aikaa. Niin. Tää ei ole tosta sanonut mitään. Mutta tämä nyt on tämmöinen vähän epäreilu valinta. Nämä on, ei tule enempää näitä. Tämä on tässä. Okei, nyt on ihan elokuvia. Ei tossa Grizzlymanissa ole mitään. Tää on ehkä vähän kyllä puolittain kyseenalainen. Seuraavaksi tulee jotain keikka-tallenteet tuolta. Joo, Emperorin Vakkenin keikka 06. Mä oon paikan päälläkin. Joo, ei mulla tästä kyllä niinku mitään. Mä en tiedä, onko tää hauska kaveri. Mä aika vähän katon stand-upia muutenkin. No Carlinhan kuuluu niihin semmosiin niinku Richard Pryor ja... Niitä aikalaisia. Ei, no aikalaisiakin joo, mutta semmosia niinku tosi kaikki aikojen kovimpia nimiä. Ja silleen, että jos joku on aloittanut vaikka 90-luvun alussa, 2000-luvun alussa, niin ne varmasti on niinku, ne sanoo, siis jenkkikoomikot,
Että joko Carlin tai Prior tai molemmat ja Eddie Murphy ja näin edespäin. Että on niitä semmosia stand-upin isähahmoja ollut. Ja se julkaisi tosi paljon niitä spesiaaleja niin kuin elämänsä aikana. Ja ainoa mistä jotkut ei välttämättä niin paljon tykkää, että se on tosi poliittinen ja mitäköhän se pistäisi. Se niinku sanakikkailee tosi paljon. Mitäs jos joku sanoo, että se niinku harrastaa semmoista niinku word gymnastics luultavasti. Mikä siis mä tykkään siitä. Onko se sana-akrobatia? Joo, eikö siis suomeksi niinku ole sellainen termi olemassa kuin sana-akrobatia? Ehkä. Mutta varmaan tarkoittaa, että se on rakentanut sen setin silleen, että se on niinku nerokkaasti menee ne, mitä sanoja se käyttää siellä. Ja se tekee siitä, se on osa sitten sen komediaa, että mitä sanoja se on valinnut ja mitä se yhdistelee ja miten se haukkuu ihmisiä. Mä tykkään siitä. Ja siis Yli ihmisiä saa haukkua. ehdottomasti. Mistä muusta sä teet komediaa kuin ihmisistä haukkumisesta? Tavallaan, siis jollain tasolla. Niin on niitä siisteekin koomikoita, jotka ei tee sitä. Ei kiroile. Niin kuin Seinfeld perinteisesti ja sitten tässä niin, joo. Kyllä niitä on semmoisia. Ei me tiedä tarvitsisi kiroilla välttämättä. Yrjö tekee sitä. Mutta ei mun nyt sen enempää. Toi nyt oli vähän tommoin. Mä taistelin sen ison kasan kanssa ja sitten pistetään nyt tää tänne. Aluksi mä siis kyllä mietin tätä, ettei se nyt tullut mitenkään randomia, mutta okay. Mä helpotin vähän tätä taakkaa. No näköjään. Ja tää oli 9. Joo. Mikähän mulla oli 9? Otetaan. Homolänkkäri. Tää on Tää on vaan hyvä. Tää on herkkä. Kuinka vanha se nyt oli? 2000. Miksei niinkin? Oota, mä katon mun listasta. Miksi vittu sit ei lue täällä? Nää on aina. Mitä sä näin tietääkin? Tässä on Cover Design 2009, mutta ei tää ole 2009. No sovitaan, että tää on 2005. Ei kun tuolla on 06 Universal Studios. Okei, sovitaan, että se on 06. Tää on mun mielestä Ledgerin ihan heittämällä paras elokuva. Ehdottomasti. Ja myös minun mielestä myös paras roolisuoritus. Moni saattaa olla sitä mieltä, että Jokeri. Mutta olisi hyvä roolisuoritus. Mutta mä tykkään tästä enemmän. Tässä on inhimillisyyttä. Tästä tulee vähän mieleen Hiljaiset sillat. Niinku semmoinen kielletty rakkaus. Joo. Ja ei ole varmaan herkkuu olla 60-luvun homo jossain, tiedätkö? Niin toinen asui Teksasissa ja mikähän se toinen osavaltio oli, kuitenkin missä ne vuoretkin oli. Ja on varmaan ollut aika karu olla niinku homo siihen aikaan. No mä nyt voin paljastaa tänne. Tää ei ole mun listalla. Tää oli siellä ja mä katoinkin tätä Artu, mutta sitten mä suflasin taas niitä, että mikä tän nyt menee. Niin tää oli niitä, minkä mä katoin, mutta sitten se oli siellä ja sitten ei ollut taas siellä. Kai on. Tää on kyllä tää on aina ollut siis hyvä. Ihan jo julkaisusta lähtien. Ei tarvinnut. Tää oli mulla niinku, tää oli siinä pinos. Tää oli alun perin jopa vähän korkeammalla. Mitä mä katoin paljon enemmän, sit se pikkasen tipahti. Mutta ei edes niinku mitään niinku vikaa. Kun mä katoin ton, niin tuossa on aika jotenkin suomalainen kuvaus, kun siinä on siis sit luontoa, semmoinen jotenkin. Joo, siis sehän on niinku. Se värien määrittely ja se, että vähän niin kuin dokumentaari. Että ei ole kikkailtu valoilla ja väreillä siinä. Siis sehän on se luonto on ehkä niinku se kolmas päähenkilö näiden kahden niinku ohella ihan selkeästi. Se on se ainoa paikka, missä ne saa olla niinku vapaana. Se on aika silleen niinku vertauskuva, että sä oot luonnossa vapaana ja sitten ne saa homoilla luonnossa vapaana. Niin siis jahdata toisiaan joen äärellä. Niin, se on sitten siellä on se, niin. Mikä se nyt on se? Niin siellä alussa se. Rantsijätkö, mikä sen nimi on? Niin, en muista. No kun se kiikalla. Joo, niin kattelee sieltä. No, niin antaako se muuten vihjeen sille siinä? No antaa se vihjeen, jos katsoo vihaisesti, mutta siinä on se Gyllenhaalin hahmo. Jack Twist. Ja sit se jotain, mikä se nyt on näyttelijä? Heath Ledger. Se on siellä paimentaa nyt lampaat. Sitten se ottaa aina kiikarit ja
tekee näin ja sitten se sanoo sille jotain, niin kertooko se, että ei se siinähän se ei sano vissiin mitään. Sehän vaan tuijottaa ja lähtee pois. Sitten se tuli kertomaan silleen, että hei, äitis on. Niin, eikö se on Äitis on kuollut, mutta eikö se sitten siinä, kun toi Gyllenhaal tulee sitten seuraavana vuonna hakemaan niitä töitä. Niin siinähän se sanoo. Siinä sanoo suoraan, mutta niin. Siis kertooko se sillä, niin kun se ottaa ne kiikarit ja katsoo Heathin hahmoa, niin silleen, että hei, mä näin. niin joo, silleen. Mutta siis se sanoo suoraan sitten siinä Joo, niin seuraavana sanoo. vuonna, että ei tarvi enää tulla. Ja se on aika uskottava se Heathin se semmoinen kipuilu siitä. Ihan niinku, se näyttelee aika hillitysti koko ajan, mutta se näyttelee kyllä tosi hyvin siis sellaista, mikä on niinku ihan vitun tuskissaan koko ajan niinku elämänsä kanssa. Niin, mä oon samaa mieltä, että toi Heathia pidetään jotenkin klassikko supernäyttelijän. Mutta tää on se, mistä mä mietin, että joo, se on ihan vitun hyvä. Siitä olisi voinut tulla semmoinen, jos se olisi. Mutta onko siinä niin paljon muita rooleja? Niin, mutta siis jos se olisi saanut, niin, mutta kun se kuoli niin nuorena. Niin totta, joo. Sitten Jokeristahan siitä tuli jo niin kulttihahmo, sitten, kun se voitti Oscarin niin postuumista. Mutta sillä olisi ollut mahdollisuuksia kyllä ihan hyvin tulla semmoiseksi niin uudeksi DiCaprioksi tai Brad Pittiksi niin omalla sarallaan, jos se olisi vaan saanut niin kuin tehdä järkeviä rooleja ja ylipäätään pysyä hengissä. Se on aika älytön se roolisuoritus, kun se roolihahmo, sehän on niinku kovis, mutta se on selkeästi herkempi kuin se Jaken hahmo. Ja sillä on just sit kipuilu, ja se on näyttelee niinku tosi vakavaa, mutta sitten siellä näkyy välillä se mun hajoaminen. Niinku. Joo, ja siis Gyllenhaalin hahmohan olisi ollut ihan valmis, että vittuuks tässä lähdetään ranchille. Ja niin, vaikka silloin Hollywoodin kaunein muija siellä, eli toi Anne Hathaway. Sillä on vielä blondi peruukki siinä. Nämä näet sun juttuja taas. Okei. Ei siis mitään, ihan hyvän näköinen, mutta Hollywoodin kaunein. No. Helposti. No. Nyt mietin. Joo, kyllä. Joo, niin se on. Tämä elokuvalla, onko se viimein kohtaus se, kun se menee käymään sieltä Jaken hahmon kotona. Ja se isä, vittu, se on kyllä, se näyttelee kanssa aika hyvin, se on aika jäätävä kohtaus, kun ne on siinä keittiössä. Joo. Ja sitten se niinku tietää koko. Kyllä se niin. Ja se näkee sen, niinku sen disgustin sen niinku silmissä siinä. Kun loput, sehän katsoo vaan mun sivulla ja sitten se niinku pikkuhiljaa kertoo, että täällä oli toinenkin tyyppi ja sitten se alkaa siirtyä niinku siihen tyyppiin vastaan. Että mä tiedän pojat, mitä te puuhaatte joen rannalla. Sitten se menee käy siellä huoneessa, kun se äiti, niinku, sekin hahmon äiti on silleen, että haluatko käydä siellä. Sitten se löytää sieltä sen paijan ja se tulee sen kaa silleen, ettei se isä välttämättä. Se vähän niin kuin, voi olla, että se näkeekin se, mutta se pitää sillä puolella, ettei se näe, se äiti niin kuin näyttää näin. On se loppukohtaus on kyllä aika niin kuin semmoinen. Se on kyllä hyvä. Vaikuttava tai tunteikas silleen. Joo, kyllä se on, siinä on kyllä tehty. Joo, siis vähän samaa kuin siinä Hiljaisten siltojen lopussa, että siinä on semmoinen aika vaikuttava se. Ja olikohan siinä silloin meillä puhetta, kun puhuttiin siitä, että tuskin se niillä olisi toiminut se juttu. Ja nyt kun mä katson tätä, niin eihän se nyt olisi tapettu tai eihän semmoinen. Niitten olisi pitänyt sitten, jos se olisi oikeasti halunnut toimia, niin joku vähän vapaamielisempi kaupunki. San Francisco, Losi, ehkä Nykki, missä sit saa olla rauhassa. Ehkä saa olla rauhassa. Mutta sitten taas toisaalta ne oli just kasvanut semmoisessa paikassa, kuka helvetti haluaa mennä jonnekin Losiin, tuossa niinku haluat olla jossain, tiedätkö, tuommoisessa vuorilla. Et ei se olisi niinku toiminut. Täysin niinku mahdoton. Tämä on Ang Lee. Joo. Onko se korealainen? No nimestä. Vai onko Taiwan? Taiwan. En ole varma, mutta jompikumpi. Ja se on voitti, niin tästä se voitti sen ensimmäisen ohjausoskarissa. Voittiko se eka siitä sen Hulkista? Eikö se sen ohjannut kanssa? Joo, voitti. Ja sitten Hulkhan myös, sehän voitti parhaan elokuva-oskarin ja Nick Nolte sivuosa-oskarin. Joo. Mut joo, se oli nyt 9. Täällä on sitten 8. Tätä mä en kattonut, mutta tää on ollut mun perinteisesti niinku top
20 elokuvia. Mä tiesin, että tää tulee olemaan sun Okei. Okay. Eli Royal Tenenbaums, Wes Andersonin. Ja tää on joko sen paras tai sitten toi... Mä tykkään Grand Budapest Hotelista. Niin, jompikumpi. Tää nyt oli vähän, että... Jos tuon olisi Grand kattonut, niin... Budapest eihän sehän on tehty, sehän ei olisi tähän. Ei olisikaan, mutta niin kuin Wes Andersonin paras. Jompikumpi. Mitäs muuta se on tehnyt 2000-luvulla? Steve Zissou ja Darjeeling Limited. On varmaankin 2000. Ja se Kettu-elokuva on. Ja... Kyllähän se suurin osa on 2000-luvun. Kettu-elokuva. Se Amazing Mr. Fox tai joku. Mä en ole ehkä nähnyt sitä ikinä. Sehän on niinku nukkeanimaatiokohan se nyt on. No, tässä oli Gene, eikö ollut? Oliko niin? No. No siinä on, tossahan hullu se ensemble casting. Siinä on Gene Hackman, Gwyneth Paltrow, Angelica Houston, Ben Stiller, Luke Wilson, Owen Wilson, Bill Murray. No totta kai Bill Murray, joka se elokuvassa, ja Danny Glover. No mä noin Wilsonin paskiaiset voi heittää helvettiin. Hetko, se on kaikki siinä kannessa. Joo, just kaikki oli kannessa. Sitten plus noin jotkut pikkuskit. Sun mietteet tosta leffasta, vaan muistat en muista tästä yhtään mitään. Mä voin itse asiassa ottaa tän sulta lainaa. Mä en sano mitään. Tää on niinku, mä oon tän nähnyt, mutta todennäköisesti vuosi on ollut toi hyvin lähellä tuota julkaisuvuotta. Tuossa on se Wes Andersonin sen oma maailma, niin tossa on vielä suht hillitty ja kivasti paketissa. Ja se on jotenkin... No... Se ei ole täysin rakentanut sitä omaa maailmaa päähänsä vielä, mitä sitä antaa mennä niinku muissa. Ja kyllähän se niinku siinä, mikä se on, Grand Budapest Hotelsin. Joo, siinä on ensipläkästä. Niin on, niinhän se kaikissa oikeastaan elokuvissa on, mutta siinä se on... No melkein joo. Sekin on niinku paljon suureellisempi kuin toi. Niin, sehän onkin semmoinen aika semmoinen. Ja eihän tää nyt mikään draama, mutta tuossa on kuitenkin semmoista ihan niinku tunnetta. Vaikka se on sitten niinku draama ja komedian välillä koko aika. Mutta niissä hahmoissa, että ne lähdee ihan West-tyylillä niinku käsistä. Niin. Onkohan mä muuten nähnyt? Tästä tippuu kissoja. Kissoja tippuu. Onkohan mä nähnyt tätä Grand Budapestin jälkeen yhtäkään vesinelokuvaa? Siitä tuli joku, mitä mäkään nähnyt ehkä viime vuonna, mutta se muistaakseen, oliko se niinku ihan hyvä, mutta se ei ollut mikään. Multa on jotain jäänyt vähän välistäkin. Ja mä en ole siis silleen mikään mieheni isoimpia faneja. Mutta siis semmonen niinku ihan ok, hyvä. Joo. Tai on ihan hyvä, on ehkä niinku ei sen ihan ok. Mutta siis silleen pidän, mutta ei ole semmonen, että kun tulee uusi elokuva, niin wow. Sitten kattoo ja osuu. Kissat rymyää, toinen rymyää sit siellä. No niin. Mutta joo, mä olin aika varma, että tää sulla tulee olemaan. Siis joskus puhunut siitä siihen malliin. Mä olisin ehkä voinut veikata, että se on ollut vähän korkeammallakin. Niin, olisi sekaan voinut vähän korkeammin. Mutta tässä keskivaiheessa jossain. Tosin tämä alkuvaihe. Tämä on vielä alkuvaihe. Ensimmäinen kolmannes on ehkä niin kuin nyt sitten. Joo, ei mun sen kummempaa tosta, mutta se on... Mä oon aina tykännyt tosta leffasta. Siitä lähtien kun se ekan näki, niin oli vähän vaikuttunut, että mitä hittoa, tää jotenkin... Olihan se, kun se tuli silloin, niin vähän semmoinen tuulahdus. Oli jostain, että leffoa voi tehdä ehkä vähän eri tavallakin. Joo. Tai eri tyylillä ja silleen. Kyllä. Se on kyllä mutta sitten siitä on mun mielestä sille on käynyt vähän sama, mitä käy näille kaikille, että sitten puolittain jää siihen vangiksi siihen omaa tyyliinsä. Joo. Niin kuin Tim Burton tai joku tällainen, että se on sitten vähän sen oman tyylisen vanki. Tarantino on kans vähän jäänyt sinne vangiksi, että se sitten niille monesti käy. Mä en tiedä muista, että kirjoittaako tää nää Frittenberg. Eikö se aika monesti? Tai ainakin joitain on kirjoittanut. Ainakin vaikuttaa siltä. Niin, sit se on vielä helpompi jäädä siihen omaan. Niin. Jonkun vangiksi siihen, että kun aina sitten ei Tarantino on mestari esimerkki oikein siitä. Että
Se nykyään rippaa enemmän omia elokuvia. Joo, se menee vähän oudoksi sitten. Se on vähän kuin katsoo samaa kuvaa runkkaas. Mitä? niin se on et sen takia yleensä nämä ohjaajat on just niitä, kenen parhaat elokuvat on aina se alkupäässä. Joo. Niin kuin Tarantino ja niin kuin Burtonkin. Paitsi se Grand Budapest Hotel on kyllä. Se on kyllä hyvä. Sehän on joku 10 vuotta. Niin siitäkin on niin kauan. Voi olla jo. Joku 15-16. Joo. Jotain tällaista. Mutta se on kuitenkin hyvä. Se on tosi hyvä. En luultavasti sanoisin, että toisiksi parasta. Saattaa se olla parempi kuin tämä. Tässä katsoo niin ihan peräkkäin. Niin. Tai en tiedä pitkästä aikaa. Mutta... On siitä nyt joku sen vuoden, kun mä oon sen katsonut. Mutta sen nyt silleen muistaa suhtkot. Sekin on aika nopea tempo, kun vähän menee eteenpäin aika vauhdilla. Joo. Jos en mä ihan väärin muista. Mutta ei se ei ole mitään City of Godia, että se on kuitenkin amerikkalaista nopeaa. Joo, ei, toi on ihan... Eli oliko tää nyt 7 sulle? 8. Ei kun niin 10, 9, 8, ei 8. Mut löytyy täältä korealaista Memories of Murder. Tää on tää Bong Joon-ho. Onko se nimi? Oi! Onko se nimi? On se. Tää on tää Parasitemies. Tää on sen eka tai toka. Jotain niitä ihan alkupään. Ja mä näin tän ekan kerran siis Parasiten jälkeen. Pinkino sen jälkeen toi nää aika monta sen leffaa niin kuin teattereihin. Ja mä menin katsomaan sinne. Ja heti. Et mitä vittua. Nyt ollaan taas jonkun äärellä. Tää on niinku tää on rikoselokuva, mutta tässä on komediaa, lähestulkoon farssia alussa. Sitten pikkuhiljaa ruuvi kiristyy ja kiristyy ja kiristyy. Ja lopussa ollaan jo niinku ihan draamaa, melkein thrilleriä ja jännitystä ja vähän kauhuukin. No ei kauhuu, mutta niinku todella ihan vitun hyvä. Onko se parempi kuin Parasite? On. Tää on miehen paras elokuva. Tai on joo. Ainakin mitä mä oon nähnyt. Mä ihan kaikki ehkä nyt nähnyt. Sitten Teemallahan oli, tai Areenassa oli kaikki sen isot elokuvat. Mä sieltä katsoin kaiken muun paitsi Hostin. Sitä mä en ole nähnyt. Ja tää on niinku tää kertoo 80-luvun ensimmäisestä Etelä-Korean sarjamurhaajasta. Ja siitä, miten ne yrittää ottaa sitä sitten kiinni. Ja vähän niin kuin Japanissa, niin tähän aikaan Etelä-Koreassa tunnustus hakattiin. Oli syyllinen tai ei. Tunnustus hakattiin ja sit sä oot syyllinen ja vankilaan. Mitä aikaa se kuvasi? 80-lukua. 8691 on. Siis mitä siellä on vielä silloin ollut 80-luvun semmoinen mennyt? Ihan, joo. Tää siis tässä on tää sen alku, tää on niinku tää päähenkilö, tämä kaveri. Sillä on alussa semmoinen työpartneri. Ja se vetää niinku miksi sitä kutsutaan semmonen niinku hyppypotku rintaa. Se tekee semmosia siinä niinku niille... Siis kuulusteluissa. Niin ja sit siellä kentällä. Mutta kun mä näin sen ekan kerrasta alkuun, niin mä vaan nauroin, että mitä vittua mä oon tullut katsomaan. Tämä on jotain farssia. Mutta ne on ihan pimeitä vittu. Sitten ne yhdessä vaiheessa roikottaa jätkää siellä kuulusteluhuoneessa jaloistaan. Ja... Tällaiset oli niitten... No onnistuiko ne siinä? Tunnustiko se? Tunnusti. Eli se toimii. Ei, mutta sitten tuli tää Tupakkimies Soulista. Tää siis sijoittuu jonnekin ihan vitu Koreassa jossain niin perämettään. Tää mies tuli Soulista, että ettehän te vittu näin voi täällä toimia. Joo, kyllä me toimitaan. Ja sitten se rupesi, että eihän se ole murha, ymmärrättekö? Ei, mutta se tunnusti. Niin, mutta ei se ole murha. Mutta sitten niitä murhia vaan jatkuu. Sä voit laittaa se ikkuna kiinni. Siellä on joku naastoja ja nurmikko. Niitä vaan jatkuu niitä murhia. Ja sitten ne totesi, että ei tähän olekaan kaikki olla se ei voi olla syyllinen se yksi jätkä. Niillä oli ihan helvetisti epäilyjä. Sitten jossain vaiheessa joku totesi, että aina kun tapahtuu murha, niin joku pyytää radiossa yhtä tiettyä biisiä sateella. Perustuuko tämä siis tosi tapahtuma? Tämä on tosi tapahtuma. No kuin lähellä tämä elokuva on niitä oikeita tapahtumia? Ilmeisen lähelle kai.
Paitsi hyppypotkut. En mä niistä tiedä, mutta ne ainakin on siinä. En mä siis silleen mä en tiedä, mutta siis se toiminta on ollut niin siis ihan vittu vajaata tavallaan. Tai on. Ja sit tää jätkä on tuonut vähän sinne perämettään semmoista oikeata poliisityötä. Joo. Ja mut mä en halua tästä paljastaa, miten tää päättyy, koska se ei se pilaa mitään, mutta se on aika iso osa sitä, miten tää leffa niin kuin päättyy. En mä halua kertoa sitä sulle, jos joskus katsot sen. Kyllä voisin melkein lainata, että jostain saa lainaa. Se on. Tämähän on oikein Suomi julkaisu. Niin no, se julkaistiin ihan nyt sitten, siis Parasiten menestyksen myötä, niin tää tuli sitten jossain vaiheessa kauppoihin. Se on kyllä todella hyvä. Tää niinku heti, ihan ekasta kerrasta. Ei tarvinnut niinku miettiä, että onko hyvä vai huono. Tää on niinku ehkä varmaan, joo mä oon tän nähnyt, milloin Parasti tuli? 20. 21. 19. Niin mä oon tän sen jälkeen nähnyt. Tää on kyllä uusin tulokas niinku top 10. Et kyllä sieltä aina löytyy sitten tällaisia elokuvia, voi löytyä lisääkin. Niin, kyllä. Että vaan niinku... Varsinkin jos sä katsot enemmän dokkareita ja stand-upia, niin täyttyy nämä listat vähän helpommin. Miksi tää on eri pinossa? Onko tää sen takia? Mä otan nää lainaa. Joo, mä ajattelin, että tää on diskattu jo tästä. No, mennäänkö sitten 7? Voidaan mennä eteenpäin. Suosittelen kaikille. 2008 vuoden elokuva ja veikkaan, että sä et arvaa, että tää mun listalla ja sä et välttämättä ole ihan samaa mieltä tästä. Mutta eihän mun tarvitse olla samaa mieltä. Coenin veljesten Burn After Reading, että tää on siis niin hyvä elokuva. Mä otan sun reaktiot tässä. Siis... mä käyn tarkastaa ton kameran. Niin. Tästä on sanottava sen verran, että kun mä näin tän ekan kerran, mä pidin tätä, kun Coenin veljekset tekee niinku hyvä huono, hyvä huono, hyvä huono, hyvä huono. Sillä niinku mentaliteetin niitä elokuvia. Miksi ei kuvan? Älä nyt sano, että... Ei, kyllä se oli silloin päällä, pisti hyvin saanut. Mä en tiedä, miksi se on. Kuvaako se nyt? Joo. Noniin. Ai kuvaa? Nyt kuvaa taas. Voi hyvä lue. Mä käyn kohta uudestaan tsekkaan. Niin, tää meni siihen huono kategoriaan. Ekan kerran. Mut sit kun mä oon katsonut tän pari kertaa uudestaan, niin siis tää on noussut niinku hyväksi. Mulla kävi ihan sama juttu, että ekan kerran kun mä oon nähnyt siis ton, niin ei se ole niin hyvä ollut. Mut sen jälkeen se on parempia ja parempia. Se kestää muistaakseen kanssa jonkun niinku 1,5 tuntia. Joo, 1.31. Se on simppeli tarina, mutta siinä on niin hyviä niinku käänteitä, hahmoja, tilanteita. Ja esimerkiksi niinku se Brad Pittin hahmo. Se on parasta se elokuvassa. Ja, siinä on kyllä helvetin hyviä niitä ja sit se mikä se on, Frances McDormand. Niin se hahmo kanssa, että se tarvii rahaa kauneusleikkauksia ja se on selkeästi silleen, niin kuin, että mitä vittua. Että niin kuin typerä idea. Ja sit siellä on George Clooney, se moottoroitu dildo vittu. Panokone, mikä helvetti. Se on myös niinku tosi erilainen rooli, mitä sillä on normaalisti. Tosin sehän niinku nussii jokaista muijaa siinä. Niin se on varmaan ihan totta. Että joku addiktio on siinä. Mutta Bradihän tekee hyvin erilaisen. Se aika vähän on tehnyt komedioita. Joo. Onko ihan puhasta komediaa niin kuin tämän lisäksi? Niin on siitä niin kuin jossain nyt tässä Once Upon a Time in Hollywoodissa, sehän on vähän komediallisempi se hahmo, mutta ei se elokuva mikään komedia ole. Ei, eikä toi... Tää on ihan puhas niinku revittely ja... Se aika uskaliaasti esittää semmoista tosi tyhmää hahmoa. Joo. Ja sit siinä on nyt, kun se onko se jossain, se autossa väijyy jotain tai seuraa jotain. Sit siinä tulee joku, mihin se niinku keskittyy. Sit se huomaa, että ei tässä olekaan mitään. Sit se jatkaa. Sitten tulee kuulokkeista musiikkia. Sitten joraa siellä vitun tyhmän näköisesti yksinään siellä autossa. Ja se kuolema on ihan vitun hyvä, sen kaappiin ammutaan. Niin, George Clooney hahmo ampuu sen vielä. On silleen, että mitä vittua. Että se on vissiin eka, kenet se niinku oikeasti ampuu. Sehän on joku niinku, ei agentti, mutta joku tämmöinen turvatyyppi tai semmoinen. Ja mun mielestä se aikaisemmin mainitsi, että se ei ole ketään ampunut, että se on vaan niin kova jätkä. Mutta eihän se ole oikeasti kova jätkä, se on vaan semmoinen niinku... Niin.
Mutta tällaisia toivoisi, niinku, että tämmöiset maailmantähdet uskaltaisi tehdä. Bradyhan on ollut tässä jo isoin stara, mitä tässä elokuvassa niinku on. Mä väitän. No George Clooney on toinen. Joo, molemmat joo, kyllä. niin, mutta olisi kiva, kun ne uskaltaisi tehdä enemmän tommosia välillä ihan niinku jotain muuta. Aika vähän ne tekee. Sitten tässä on vielä... tässä on J.K. Simmons. On se... Onko se Seijan se director tai no joku johtotyyppi siis siellä? En muista kyllä. Se näkyy vaan J.K.ta tosta. vissiin ihan elokuvan loppupuolella. Kun sen luokse tulee David, onko se Roshe vai Rashe, joka on, tunnetaan myös Sledgehammerina. Muistat sen sarjan? Trust me. Ja. I know what I'm doing. Ja. Se on varmaan senkaan ainoastaan siinä yhdessä kohtauksessa mahdollisesti. En muista kyllä tuota kohtausta. En. Aika enseplekästi se on kyllä. On, ja sittenhän tässä on, joka elokuvan alussa on vielä pariskunta, Tilda Swinton ja John Malkovich. Ja ne molemmat on niin kuin aika kylmiä kusipäisiä siinä. Ja Tildahan niin kuin vaihtaa George Clooneyn kanssa. Ja se on aika jännä niin kuin kemia siinä, kun se Clooney on kuitenkin semmoinen tyhmä ja pehmeä ja vähän niin kuin heikko. Ja Tilda-hahmo taas, se on niin kuin britti siinä. Ja se on niin tosi semmoinen laskelmoiva järkevää ja semmoinen, ja se niin kuin peittää alleen sen Clooneyn niin kuin siinä, siis sen hahmon. Joo. Tai johtaa sitä tai kontrolloi tälleen. Ja John Malkovich on täysin vitu hullu tossakin. Niin, se on monesti vähän sekas. En mä kyllä John Malkovichilta. Saattaa olla tää viimeisin elokuva, mitä mä oon niin nähnyt siltä. Tälle äkkiseltä. Mä en ilmeisesti tiedä, mitä se on edes tehnyt ton jälkeen. Niin. No, on tehnyt mitä on. On tehnyt mitä on tehnyt. Mutta en olisi kyllä arvannut että tää ihan näin korkealla on. Erikoinen valinta. Siis hyvä elokuva. Mäkin oon ruvennut tästä siis tykkäämään niin sen alun jälkeen. Joo. Ja nyt tää on. En mä nyt nähnyt vähän aikaa, mutta on mä vissiin 3 kertaa kohan mä katsonut. Niin Mutta joo, vähän pääsit yllättämään. Coenilla on vähän semmoinen erikoinen tapa, että tämä tavallaan menee niiden niin kuin välityön piikkiin. Eikö tämä ole True Gritin ja Menetetyn maan niin kuin välissä? Onko True Grit tullut? Eikö True Grit ole jälkeen? Niin, mutta niiden välissä. Menetetty maa on ennen. Onko se mukaan? Ei. Eikä kun... 08, eikös niin Menetetty maa ole 7 ja True Grit on sitten 9 vai 10. No niin onkin. Silleen mä mietin, että tämä on varmaan vähän tavallaan niin kuin välityö, mutta tämä on kyllä sitten niin kuin onnistunut, kun ennen. Sitten tuli jotain halseessa paskaa. Ja... Mä katson senkin uudestaan, mutta puhutaan siitä sitten toinen kerta. Päästäkö kissoja sisälle tai ulos? No Oliko niin, sulla nyt on muuta? kissat taas takaisin ja videotakin on ehkä. Niin, eli kun mä oon näyttänyt tätä tonne kameralle, niin mitään ei Kukaan ei nähnyt mitään. Selvä. Mutta mä voidaan tässä nyt käydä, eli Burn After Reading, Royal Tenenbaums. Memory. Tosin en tiedä, onko siinä mitään väliä, mitä nämä kannet näyttää. Kyllä ne. Sitä tänä vähän. Se oli sun 7. Et kun paperikin tässä näkyy, tää on nyt mennyt ihan sekaisin tää paletti. 7. Mikähän mulla on 7? 7. 7 löytyy tää. No. Lisää korealaista. Vanha poika. Oletko nähnyt? On näin. Sä oot vähän niin kuin enemmän tuon Aasian hullun huomaan nyt. Tuolla näkyy noita anime juttuja ja kaiken näköisiä on. Joo, kyllä. Tää on varmaan... Tarkistetaan tää vuosi. Tää on 2003. Tää on varmaan niinku ollut se aasialainen elokuva, joka on niinku ollut kyllä yksi niistä, että... Gateway Drug. No on tää ollut yksi niistä.
Tää on niitä ollut on ollut muitakin, mutta kyllä tää on ollut semmonen niinku, että tää on niinku ollut kyllä se, että sielläkin tehdään kyllä ihan helvetin hyviä elokuvia. Niin sä oot nähnyt tämän. No sitä tästä voi puhua niinku ihan, koska tässä on kanssa, että jos toinen ei ole nähnyt, niin ei kyllä välttämättä kannata kertoa sit, miten tää niinku loppuu. Niin voit, mikä se ratkaisu on, joo, koska se ihan on vapaasti siinä mielessä. Mä en niin hyvin muista, mutta... Koska no siis ideahan on se, että tää päähenkilö kidnapataan 15 vuodeksi, vietään lukitushuoneeseen. Sen jälkeen vapautetaan ja sitten alkaa jahti. Ja sitten etsitään, että kuka ja miksi. Ja miksi se on se, niin kuin se iso syy. Ja tää on aika, että päähahmohan on aika niinku, tämähän on vähän mulkku. Se on niinku, mikä on erikoista, että sä teet elokuvaa päähahmoa, josta sä et ehkä välttämättä edes pidä kovin paljon. Se on kun se vapautetaankin sieltä katolta, joo, se päästetään vapaaksi siellä. Sitten siellä on joku jätkä hyppäämässä, niin kuin, että tappamassa itseä, että mä nyt hyppään tästä alas. Sitten se nappaa siitä kravatista vai mistä kiinni ja vetää ylös. Ja sitten se kertoo sille jätkälle oman tarinansa siihen pisteeseen asti. No sitten se, joka on itsemurhaa yrittänyt, on, no niin, nyt on mun vuoro kertoa. Äijä vaan suksii vittuu. Sitten kuvataan, kun se tulee alas sieltä, niin sitten se on hyppää, lojahtaa siihen tonttiin se äijä. Ei paljon muiden murheet kiinnostanut. Ja tää on aika siis, tää on hyvin väkivaltainen. No niin, mä muistelin siellä tossa, minkä nyt parhaiten tietysti muistaa tuosta elokuvasta, ehkä yleisestikin ihmiset tietää, on se sivuspäin kuvattu taistelu. Joo, ja se on aika pitkä yhdellä kuvalla. Mä oikein nyt kellotin sen, se on 2 minuuttia 34 sekuntia. Niin se on niin pitkä? Joo. Se on todella pitkä. Ja sitten tässä on se hampaan irrotuskohtaus. Se on aika tyly. Ja sitten siinä lopussa, kun se leikkaa itseltään kielen katki. Se päähenkilö. Koska lupaus on lupaus. Mä luulen, että mulla kanssa toikin löytyy kopiona, että voisi tonkin kaivaa. Ja siis silleenhän tää on hyvin yksinkertainen. Tämähän on vaan siis kostotarina. Mutta jotenkin ehkä länsimaisille ihmisille ei mene sit jakeluun, että miten niinku, kun se on se, joka sen kidnappaa, niin on niinku, ne on ollut jossain samassa koulussa aikoinaan. Ja tää on ollut tää päähenkilö vähän mulkku sielläkin. Mutta tää kidnappaajahan on niinku halunnut nussia omaa siskoa. Ja tää näkee sen tapauksen, että ne on siellä vähän vokottelemassa sitä siskoa. Ja sit se on ruvennut levittämään juoruja siitä, että se on raskaana omalle veljelleen. Ja sitten tää kidnappaaja, että minä en saattanut, mikä sen muijan nimi ikinä olikaan raskaaksi, vaan Odae suun kieli sai raskaaksi sille juoruilla sen. Sitten se tappoi se sisko itsensä, hyppäsi alas. Ja sen takia se katkaisee sen kielensä, kun se lupaa, että et kerrotko siis et kerro sille, ketä tää tässä leffan aikana sitten heilastelee sitä likkaa. Et kerro sille, että mä kieleni katki. Ja se, ketä se heilastelee, niin on se sen oma tytär. Se panee siinä omaa tytärtään. Koska siinä aikana, kun tää on ollut vankina, niin tää on ehdollistanut sen tyttären, että se menee oikeaan paikkaan syömään susia ja sitten kaikki se on hypnotisoitu ja sitten rupeaa panemaan toisiaan, koska kumpikaan ei tiedä kummastakaan mitään. Tai tää ei tunnista tietenkään tytärtään, kun se on ollut silloin ihan lapsi. Niin se on niinku aika tiukka se tarina. Ja sitten se lopussa, kun tää kuolee tää kidnappaaja, niin se meneekö se toki hypnotisoija Eukon luokse. Ja se haluaa unohtaa sen tarinan, jotta se voi jatkaa sen oman lapsensa panemista. Silleen, että se ei muista sitä. Näin mä sen tulkitsen sen lopun, se jätetään vähän auki. Joo. Se jätetään vähän auki se loppu, mutta näin mä oon sen ajatellut. Tämähän on siis niinku... No, ihan vittu, niin, ei tää niinku mene oikein länsimaisen jakeluun, että tällaisia leffoja niinku sit vaan tehdään. Joo, en mä noin tarkkaan tuota leffaa. Ja tästähän on tehty se Spike Lee. Niin onkin. Sitä mä en ole nähnyt, mutta se on kyllä haukuttu. Onko siis se, mikä se on, Josh Brolin? Joo, se on niinku haukuttu ihan vitu huonoksi.
olisi kiva silleen kyllä verrata, että onko jenkit uskaltanut niin kuin sinne päinkään. Niin. Mä olisin tosi yllättynyt, teemaa. jos ne on uskaltanut. Mutta tää oli kyllä jo niitä ensimmäisiä, että herran jumala, leffoa voi tehdä vähän muutenkin. Ja aika siis, se on vaan ihan vitu hyvä. Ja nyt mä katsoin, on tässä nyt joku aika, kun mä oon tämän viimeksi katsonut. Sitä aina miettii sitten, että kestääkö nämä aikaa, vaikka tässäkin on ne juonenkäänteet tavallaan sit aika isossa roolissa. Niin ei ne sitten loppupeleissä ole se. Tää on ne nyt aika isossa roolissa, mutta ei tää kyllä tää vaan niinku jaksaa kantaa koko ajan edelleen, vaikka sä tiedät tasan tarkkaan, niinku, mistä tässä on niinku kyse. Mut kun se on tyylitelty ja se on hyvin näytelty ja käsikirjoitushan on ihan kyllä priimaa. Aika rohkeat juttu. Joo. En mä muista näitä. Siskojen nussimisia ja lasten nussimisia. Kun se vielä kuvataan silleen tavallaan nuo asiat, että ne on tavallaan, että se lasten nussiminen, että lapsensa nussiminenkin on tavallaan ymmärrettävää siis siinä suhteessa, että kun ei ne tiedä sitä. Ja sit, toki siinä vaiheessa, kun se tälle paljastuu, että sit, ennen kuin se tappaa ton, että se on tosiaan pannut sit lastansa. Se lapsi ei tiedä siitä, se ei missään vaiheessa saa tietää, että se nussii isäänsä. Ottaakohan tää pahis? Vähän liian tosissaan tämän niin kostamisen. Tai tämän on siis, rankasemisen. Joo, Tarantinokin voisi ottaa oppia kostotarinoista. Näin se niin pitäisi tehdä. 15 vuotta piet sitä siellä helvetin hotellihuoneessa ja tuot sille sitä ruokaa ja se katsoo telkkaria. Sitten jos se yrittää itsarien, niin sä elvytät sen tietysti. Niitä on vissiin Aasiassa, en nyt muista missä maassa, mutta niitä on vissiin ollut semmoinen, saattaa olla paljonkin, semmoisia niinku reality-juttuja, missä joku tyyppi on niinku jossain huoneessa vaan. Ja sitten ne siirtelee sit ympäriinsä. Okei. Mä katsoin jotain dokkaria tai jotain, missä on semmoista. Mutta siis ne on vähän erikoisempaa väkeä. Niin ja sitten kuvattiin siis koko aika. Et se on joku Big Brother, mutta... Joo, mutta vähän... siis semmoinen aasialainen fucked up versio. Niin. Ja musta tuntuu, että ne niinku... Se oli vissiin joku, että sen pitää olla tyyli vaikka 2 vuotta siellä. Jos se on se, niin sitten saa sen tietyn määrän. Jos varmaan tulee aikaisemmin, sitten saa tosi vähän rahaa. Mutta 2 vuottakin on aika paljon olla kyllä jossain yksin. Tämä nyt tulee vähän siis heitin vähän. Vaikka olisit niinku vuodenkin, niin se on aika... Mutta ne mun mielestä sitten niinku pidensi sitä aikaa, ne vaan siirsi sen uuteen paikkaan. Jotain siis ihan vitu fucked up, mitä ei ikinä länsimaassa ei varmaan saisi tehdä. Niin. Venäjällä voisi ehkä. Niin. Se ei olekaan ehkä länsimaa. Mutta se on hyvä. Se on muistaakseni ihan ok, mutta siitä on, tämä on muistaakseni ihan hyvä siis. Mulla on aasialaiset ei niin paljon uppoa, mutta siitä on aikaa, kun mä nyt olen katsonut. Tai ei nyt älyttömästä aikaa, mutta en mä noita kaikkia nyansseja muistanut tai juonen käänteitä kyllä. Se varmaan kannattaa katsoa sitä uudestaan. Joo, tarkastaa sitä kamera tässä vaiheessa. Meinaat sä, että se olisi taas? Joo, kyllä se kun siellä on tilaa. No niin, 6. Mä luulen, että nyt mun pitää käyttää sun hyllyä. Ja nyt pitää. Se on $1 Million Baby. Mikä palataan, että se on sun listalla, mutta ei tiedä. No jos se täällä on, niin se ei ole listalla. Mutta oli tää pohdinnassa. Ja kun nyt voi paljastaa, että Gran Torinohan on kanssa tässä 10 vuoden sisällä ja vähän mietin molempia. Pistää kumpaakaan, pistääkö molemmat. Gran Torino on mä nyt pistänyt. Yksi Clintin leffa täällä on. Ja Clinthän on aika tuottelias ollut 2000-luvullakin. Että niitä on paljon elokuvia, jotka olisi mennyt tähän. Älä kysy mitä, kun mä en muista. Mystic River on. Joo, niin muuten olikin. Mutta sehän on ihan se, että 2000-luvun alkupäädystä vielä. Mä olisin oikein, onko tuo 04 vai 03 vai? 04. Mitä se on? Tää oli mullakin pohdinnassa. Että menisikö? Ja oliko se silloin, että ottiko Clint tuosta ton ohjauksen? Joo. Ja paras elokuva.
Ja oli pääosa ehdolla, mutta ei voittanut. Ja saman vuonna oli muistaakseen Scorsesen Aviator. Niin se vei niinku siltä sen nenän eestä. On tää parempi kuin Aviator. Ehdottomasti. Että Aviatorissa pitää siis, mä pidän siitä kyllä. Mutta joo, kyllä tää ihan ok, ihan hyvä. En vähän aikaa kun sen on kattonut. Mutta ehdottomasti tää on niinku super. Voittiko Morgan Freemankin tästä? Sivuosa. Joo. Ja sitten Hilarius vaan voitti. Ja kyllähän tässäkin tulee se twisti, että kun tämä Hilarius vankin hahmo sitä nyrkkeilee ja sitten se vastustaja, onko se Euroopassa peräti? Mutta se lyö sitten niinku takanpäin muistaakseni ja se kaatuu ja lyö päässä. Mä en nyt tätä varten katsonut tätä, mutta tämä nyt on nähnyt. Joo, sitten se makaa siellä sairaalassa. Joo, eikö se ole niinku neliraja halvautunut siis? Sitten se pyytää, että tapa mut saatana. Joo, ei tuossa niinku vähän koskettavaa. No siis sehän se onkin se, mikä tästä tekee ihan semmoisen sit niinku paremman kuin muut nyrkkeilyelokuvat. Joo. Tässä on niinku jotain muutakin. Käännekohta siinä. Se on aika hyvä. Jos jotain huonoa tuossa pitäisi sanoa, niin siinä on se Hilarius Vankin hahmon se perhe, niin se on vähän silleen... Jään kyllä nyt sen perhettä muista. Ne tulee siellä sairaalassa käymään ja sitten ne vissiin menee käymään siellä niiden kotoonkin niin Clinttisen Hilarius Vankin hahmon kanssa, muistaakseni. Mutta ne tulee ainakin siellä sairaalassa käymään. Eikö joo, siinä on se... Niinhän se menikin. Ne menee vissiin, kun se pärjää hyvin, niin menee sen kanssa käymään siellä sen vanhempien luona ja perheen luona. Ja sitten ne tulee, kun se on neliraja halvautunut, niin ne tulee käymään siellä sairaalassa ja sitten ne yrittää saada sen muistaakseni allekirjoittaa. Pistää kynää sen suuhun, että kirjoita se joku testamentti tai semmoinen, että ne saisi niinku sen rahat tai joku tämmöinen, tai voittorahat. Ne on jotenkin tosi karikatyyrisiä ja semmosia. Niin, semmosia saatanan korppikatkotteluja sitten. Joo, ne on vähän liian käännetty struuvia. Niin kuin muistaakseni Gran Torinoskin oli sama juttu, että siinä on ehkä hahmo, mutta sitten yleisesti niinku semmoista, mikä sen pistäisi. Oliko Gran Torinos? Ei mun mielestä mitään. Onko siinä mitään semmoista? Karikatyyriä? No joo, siinä on se perhe. Joo, siinä on se... Niin, ne on semmosia perus, että en mä ehdi nähdä sua. Niin, ja sitten onko siinä se lapsenlapsia, ja sitten se on silleen, että koska se kuolet, ja sitten niin, se polttaa ratupakkaa, sitten Clintti sylkee. Ne on vähän liian... No ehkä ne on semmosia. Joo, ehkä ne on kyllä kieltämättä. Mutta joo, kyllä tää oli listalla. Että se sitten siitä karsiutui. Juman kautta, ettei näe normaalisti muualla kuin mulla on. Vittu pölyä. No, täällä voisi tulla hetki. En mä kyllä muista milloin mä sitä... Tuolla teki oikeesti, vähän lähi oikeesti sijoittu. Hilarius Vank on vähän jännä. Se on voittanut 2 naispääosa-Oscaria. Mikä se toinen? Boys Don't Cry. Ai niin. Mut siinä on about leffat, mitkä mä tiedän tältä muijalta. Niin. Mä en tiedä tältä oikeesti juuri mitään muuta. Se on vaan pari kertaa osunut ihan oikeisiin elokuviin. Boys Don't Crytakaan mä muista, että mä olisinko mä sitten nähnyt. Mä luulen, että mä itse on nähnyt. Mä en ole varma. Voi olla, että en mäkään nähnyt. Kyllä toi on kyllä hyvä. Ja onhan siinä Clint. Joo. Ja on siinä Morgan Freeman. Se sai Se vihdoin. on perushyvä aina siis. Vihdoin viimein se sai. Se on taitaa olla se ainoa Oscar, mikä se Morgani saa. Eikö se ole narraattori tuossa elokuvassa kanssa? Ja eikö tuo elokuvan lopussa sit siihen, että kun se periaatteessa niinku antaa sen armomurhan sille. Se poistaa sen hengityskoneesta muistaakseen. Joo, se ja sitten tappaa siinä. Se Freeman narratoi, että se ei nähnyt sitä enää sen jälkeen, että jotain semmoista. Että se ei ikinä tullut sille salille takaisin. Ehkä. Olet mä keksin kiitän, mutta... En muista, en tarkasti en muista. Okei, mutta hyvä elokuva. Se oli numero 6. Joo. Ja sä oot päässyt puoleen väliin tässä meidän Kyllä. operaatiossa. Pistäis nämä muuten oikeaan järjestykseen. Kaikki menee suht hyvin. Kissoja ei tipu. Meillä on ehkä kuvaa tällä hetkellä. Kukaan ei leikkaa ruohoa. Elikkä mulla on
Mä päätin aluksi, että mä en erota tätä trilogiaa niin kuin yksittäiseksi elokuviksi. Mutta sit sä et lähtenyt huijaustielle. Mutta mä käänsin takkini. Ja totesin, että sitähän mä en voisi tehdä millekään trilogialle tavallaan. Vaikka nämä on kyllä niin suoria jatkoja, että yksi elokuva tästä trilogiasta on vähän niin kuin tyhmä, koska se niin sidottu ne kaikki toisiinsa. Mutta sitten mä ajattelin, että no, nyt mä nyt kuitenkin teen niin, koska tää on silti kuitenkin, ja tää on ihan oma elokuva. Ja niin kuin ne 2 muutakin. Ja tää on niistä kyllä minun mielestä ollut aina se paras. Eli ei trilogia, vaan tää elokuva. Vaan tää. Voi, niin. Niin voihan saattaa olla jatkossa niitä vielä, mutta... Mä just sanon, että tää on trilogian paras osa. niin varmaan sit sieltä tuu niitä muita. Mutta sä saatat myös olla vale. Voin olla vale. Okay. Niin mä ajattelin myös, että jos mä pistän 9 jakso koko trilogian sitten. Mutta olisiko se ollut huijaamista? En mä oikein tiedä. On se vähän, mutta mä nyt otin, kun tää on nyt se paras mun mielestä ollut aina. Kyllä mä taisin kanssa pyöritellä samanlaista vaihtoehtoa jonkun kohdalla, että... Mutta tää on varmaan paras road movie. Ja tässä on vielä, tässä on vielä niin kuin hyvä meininki. Kun sit 2 tornia ja kuninkaan paluu, niin kiristetään sitä tuskaroolia aika jo kovaksi. No, aika vääntöä se Sami ja Frodon matka siellä Mordorissa. Ja... Siis tarkoitatko sä katsojakokemusta vai sitä, mitä tapahtuu siellä? No tässä asiassa on vähän niin kuin sama. Tässä on tässä on kiva meininki. Vielä Hobbitti, kaikki on ihanan aurinkoista ja mukavaa ja Gandalf tekee temppuja. Ja... Syödään herkkuja. Niin, ja onko se repumpää vai mikä se on se? No repumpää on se, missä ne Frodo asuu. Niin Bag End. Ja onhan tässäkin nyt sitä sitten jännitystä, kun Nazgulit seuraa ja lopussa sitten Boromir tappelee siellä niitä örkkejä vastaan kaikkia tämmöistä, mutta tässä ei ole vielä ihan niin tuskainen se meno, kun 2 tornia on ja kuninkaan paluussakin. Mä oon samaa mieltä, että on paras niistä. Mutta eikö se ole silleen, että moni tykkää vissiin siitä viikosta? Joo, siis ei kuninkaan paluu on, kyllä mä sen nyt ymmärrän. Ei siinä ole niinku, mut se on, jos ne katsoo vaikka kaikki 3 putkea, niin jotenkin se 2 tornia niistä jotenkin näyttäytyy kyllä heikoimpana. Sitten kuninkaan paluu on sitten taas parempi. Mä niinku vaan itse ehkä koko ajan jaksa sitä. Siis totta vitussa se niiden matka pitää olla ihan vitun vaikea ja tuskainen siellä Mordorissa. Mutta mä vaan niinku ehkä koko ajan jaksa sit katsoa sitä, kun se on ihan vitun sellaista niinku vääntöä se matkan tekeminen. Mut se on hyvin uskollista, niin sen pitää ollakin. Mutta tässä on vielä semmoinen reippaampi meininki ja on voimat tallella ja kaikki tällaiset. Ihan helvetin hyvät musat. Musiikit on hyvät, joo. Ja todella hyvät. Mä en myöskään niistä suurista massataistelusta ja semmosista välitä jotain. Joo, tässähän ei ole semmosia. Niin. Joo, siellä on 2 tornissa on se Helmin syvänteen. Ja sit järkyttävän. Mitähän se on? Peräti joku 40 minuuttia tai jotain se. Ei mua vaan kiinnosta katsoa. Ei, siinä on se ongelma, että se on vaan sitä... Mä en lapsi enää. Niin. Se on vaan sitä, tiedätkö, tappamista. Ihan vaan niin kuin huvikseen. 1 örkki, toinen. Ja kun örkkiä vaan tulee koko ajan lisää, ja sä vaan aina tapat 1 örkki. Ja sit, eikö tässäkin trilogiassa ole, enemmän vielä Hobbitissa on sit typeryyttä, mutta Legolas surffaa sillä kilvellä ja ampuu siis nyt sit Hobbitit voidaan unohtaa. Mutta eikö se ole jommaskummassa niissä tämän jälkeen tulee? Kuninkaan palus tai 2 tornia? Legolas surffaa sillä kilvellä muistaakseni. Ja sitten Helmin syvänteessä. Ja sitten on se, missä ne heittää sitä kääpiöt siinä jossain taistelukohtauksessa. Se on myös vähän semmoinen. Olisiko sekin ollut 2 tornissa? Ehkä. Joo, niin mä kanssa muistelisin. Mutta onhan näissä ainahan, siis eihän nää... Semmoista hassuttelua. Mutta hassutteluahan saa olla. Tässähän on myös vähän hassuttelua välillä. Ja siinäkin just kun ollaan siellä Mooriassa, että Gimli sanoo, että perkele kääpiöitä ette heitä tai jotain, ja sitten, että ei parrasta kiinni. Kun se... Tämmöistä pientä hassuttelua. Mä tykkään niistä hobbiteista, että ne on semmosia pullaa syöviä. Ai mä luulin äsken, että sä puhut niinku Hobbitti niistä elokuvasarjasta.
kun sä puhut hobiteista, niin puhut vaan nyt sitä rodusta. Rodusta, joo. Okay. Et ne on niin kiva, ne voi hassutella silleen, mutta sit mä en varmaan siitä niin Gimlin hahmosta tykkään näistä kauheasti, tai siitä miten se on esitetty, kun siitä on tehty vähän semmoinen vitsi. Ja just, se on aika monessa semmoisessa. Se on ehkä. Ja sitten se on semmoinen niin klassiin semmoinen, pelataan roolipeliin, fantasiapeliin, semmoinen olen kääpiä tämmöinen, niin, niin tosi vakava ja tiukka, mutta sitten se on kuitenkin vähän tyhmä. Niin. Okei, se on vaan pien valituksen aina. Joo, ei se nyt. Se on mikään mun suosikki tässä. No ei munkaan mikään kuin suosikkihahmo kyllä ole Gimli ollut ikinä. Eihän mä tiedä, sähän voi olla, että niissä kirjoissa on kirjoittu, niin mä en ole niitä ikinä kokonaan lukenut tai muista edes. Se niin kuin meni. Voihan se olla, että se on kyllä siinä on semmoista vähän hassuttelua muistaakseni siinä kirjassakin. Joo. Mutta kirjassa on sitten taas niin paljon kaikkea muutakin, jos se on yhdellä sivulla vähän hassuttelee ja sitten toinen hassuttelu tulee 100 sivun päästä, niin se ei tunnu mitenkään niin kuin. Niin. Tässä ne tulee niin kuin sit vähän nopeammin koko ajan, niin se voi tuntua semmoiset enemmän koomisemmalta se hahmo kuin siinä kirjassa. Mutta joo, mä nyt otin tän sit kuitenkin, koska onhan nämä vaan niinku ihan helvetin hyviä ja uskollisia sovituksia. No voi paljastaa, että tää ei ole mun lista, mutta tää kans kuuluu siihen isoon pinoon ja just tää siis ensimmäinen näistä elokuvista. Joo, mä oon tästä tykännyt aina tästä ekasta eniten. Ja näistä nyt, mietin, että sulla saattaa olla Brokeback Mountain ja tää sulla luultavasti on. No muut nyt olisi mennyt arvauksissa ohi. Tai en olisi Oldboy, en mä olisi sitä muistanut nyt. Että se oli yksi vaihtoehto kanssa tässä. Mut siinä on nyt se jälkimmäinen puolisko.